ja minun paikalla. Sitten otetaan kokonaista kotiin. Elikkä nyt on niinku periaatteessa 40 valtuutettua ja 3 varavaltuutettua. Niin näyttäisi olevan. Joo. Kello on pykälässä ja aloitetaan Iisalmen kaupunginvaltuuston kokous. Lämpimästi tervetuloa arvoisat valtuutetut ja suuri yleisö ja nettiyleisö. Pidetään nimenhuuto. Kokouksen järjestäjät. Eestilä, Haanketo, Hartikainen, Innanen, Karhu Petri, Karhu Tiina, Kauppinen, Kekkonen, Knuutinen, Kolehmainen, Korolainen, Korpihalla, Kyyriäinen, Kärkkäinen, Kääriäinen, Laitinen, Martikainen ja Kirsin Nivantilalla ilmoitettu Malvivaara, Partanen Jarkko, Partanen Kalevi, Pietikäinen, paikalla. Pirhonen, paikalla. Pirkkalainen, kyllä. Polvi, Pulkka, paikalla. Ja Kirsti Puurusen tilalla ilmoitettu Nissinen, Lauri, paikalla. Puustinen, paikalla. Riihola, olen. Roponen, paikalla. Ryhänen, kyllä. Rönkkö Jani, paikalla. Rönkkö Kullervo, paikalla. Ja Markku Rönkön tilalla ilmoitettu Pitkänen Pertti. Sarvela, Siirola, Taipale, Tikkanen Pirkit, Tikkanen Ensio, Toppinen, Tossavainen, Vaarasuo, Ylitalo ja Ooman. Paikalla. 3 vuoroa. Varsinaisia valtuutettuja on paikalla 40. Ja tämän lisäksi varavaltuutettuja 3, joista Kirsi Nivan paikalla on Malmivaara, Niilo Kustaa, Kirsti Puurusen tilalla Lauri Nissinen ja Markku Rönkön tilalla Pitkänen Pertti. Kokous todettaneen lailliseksi koollekutsutuksi ja päätösvaltaiseksi todettu. Ja valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Ja aakkosjärjestyksessä ovat seuraavat Senni Martikainen ja Kirsi Niva, mutta kun Kirsi Niva on pois, niin varatarkastajasta nousee Kalevi Partanen hänen rinnalleen. Ja varatarkastajiksi tulee Jarkko Partanen ja Airi Pietikäinen. Kaikki näyttää olevan sitten paikalla. Ja pöytäkirjan tarkastajat valittu. Ja nyt kun on kyse valtuuston kokouksessa, jossa yleisöllä on läsnäolo-oikeus.
Täällä me emme sitten voi hyväksyä mielenilmauksia. Tunteet varmaan tässä käy kuumana, mutta pyydämme rauhallista kokousta ja myöskin työrauhaa kokoukselle. Mennään pykälään 2. Kohtaus ajankohtaisiin ja tuleviin asioihin. Kaupunginjohtajalla ei taida olla mitään. Onko? Eikä ei saa. Selvä. Päätetään pykälä 2. Mennään pykälään 3. Muut mahdolliset asiat. Avaan keskustelun ja tässä pykälässä on mahdolliset aloitteet. Ja Tossavainen, ja oliko joku toinen vielä? Joo. Joo, Tossavainen, ole. Perussuomalaisilla on yksi valtuustoaloite. Kiitoksia. Ja Esko Ryhänen. Arvoisa puheenjohtaja, keskustalla on myös yksi valtuustoaloite. Kiitoksia. Päätän keskustelun asiasta ja aloitteeseen palataan sitten kokouksen lopussa. Pykälä 3 päätetty. No niin, mennään pykälään 4. Perusopetuksen palveluverkkosuunnitelman hyväksyminen. Minulla on tämä yhteisöjäävyys poistunut. Kokouksen sihteerillä on yhteisöjääviys ja hänen tilalleen sihteeriksi tulee Eeva Suomalainen, talousjohtaja. Tervetuloa. Ja ennen kuin jaan puheenvuoroja, niin kaupunginhallituksen puheenjohtaja Juho Pulkka saa ensimmäisen puheenvuoron, jonka jälkeen avataan keskustelu. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kuten kaikki tiedetään, niin keskustelu kouluverkon ympärillä on ollut varsin vilkasta ja kansalaiskeskusteluakin on ollut aktiivista suuntaan ja toiseen. Asia on puitu monessa pöydässä usean kertaan. On välillä myös mietitty, miten erilaiset esteellisyysasiat suuntaan ja toiseen pitäisi käsitellä, mutta onneksi meillä on korkeammasta hallinto-oikeudesta erilaisia päätöksiä, jonka mukaan edustuksen demokratia on äärimmäisen vahva eikä esteellisyyttä valtuustokäsittelyssä ja tässä prosessissa ole ilmennyt. Kokonaisuutena on meidän kaikki iisalmelaisten etu, että saamme kuokat maahan ja uudet kouluhankkeet vireille. Tämän vuoksi toivonkin, että saamme tänään päätöksen aikaiseksi. Tiedämme, että lopulta aina kun päätös on tehty, hanke käynnistetty ynnä muuta, niin kuluu aina aikansa ennen kuin uusi rakennus valmistuu ja lapset pääsevät koulutiensä siihen rakennukseen aloittamaan. Kaupunginhallituksen pohjaesityksen vaihtoehto 2A ajatuksena on se, että lähdemme liikkeelle kahdesta suurimmasta koulusta, eli Mansikkaniemestä ja Kilpijärvestä. Jos syystä tai toisesta prosessi venyy, niin on suunnitelmia kyettävä arvioitamaan uudelleen ja hankkeita limitettävää toisiinsa. Koulukone on jauhettava koko ajan, että lapset pääsevät mahdollisimman nopeasti turvallisiin ja terveisiin tiloihin. Paljon myös puhuttu talouspuolesta. Tulemme investoimaan joka tapauksessa tulevina vuosina runsaasti kouluihin, mutta järkevällä porrastamisella ja ajantasaisilla tarkastuksilla varmasti me pystymme raameissa pysymään. Tänään hyväksymme suunnitelman, jonka tavoitteena on saada terveet oppimisympäristöt niin lapsille kuin myös opettajille realistisessa aikataulussa. Kiitoksia kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Nyt avaan keskustelun. Täällä on tullut ensimmäinen kirjallinen puheenvuoropyyntö ja Elina Puustinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja iisalmelaiset.
Olemme tänään päättämässä perusopetuksen palveluverkkosuunnitelmasta, mikä lienee tämän meidän valtuustokauden yksi merkittävimmistä päätöksistä. Tänä iltana käsiteltävä palveluverkko on herättänyt paljon keskustelua, kannanottoja eri vaihtoehtojen puolesta ja niitä vastaan, ja se on oikein hyvä asia. Kuntalaisten aktiivisuus on tärkeää, kun puhutaan palveluverkkoratkaisusta, jonka vaikutukset menevät pitkälle tulevaisuuteen. Puhutaan palveluverkkoratkaisusta, jossa tämäniltainen päätös koskettaa meidän kaikkien iisalmelaisten perusopetusta. Tämän vuoksi meillä päättäjillä pitää pystyä olemaan tarkasti selvillä ajatus palveluverkon kokonaisuudesta, niin että se tulevina vuosina tulee palvelemaan mahdollisimman hyvin kaikkia iisalmelaisia. Olen ollut valtuutettuna noin parisenkymmentä vuotta, ja kun muistelin näitä kouluverkkoratkaisuja, niin tämän 20 vuoden aikana niitä on valtuustossa käsitelty ainakin 3 kertaa, semmoisia rakenteellisia ratkaisuja. Ja näissä rakenteellisissa ratkaisuissa aina on käsitelty koulujen lakkauttamista. Ja koulujen lakkauttamiset, kuten me kaikki tiedetään, ovat todella vaikeita päätöksiä. Mutta minun mielestäni Iisalmessa on tehty koulujen lakkauttamispäätökset harkiten, pitkällisen puntaroinnin jälkeen, eikä tunnekuohun vallassa, mitä lehtiin nyt on viime aikoina kirjoitettu. Minun mielestäni Iisalmessa kouluja ei ole lakkautettu umpimähkään. Aina siinä harkinnassa on ollut joku tolkku. Vuonna 2005 meille valtuutetuille tuotiin keskusteluun samanaikaisesti 3 kyläkoulun lakkauttaminen. Meillä oli käsittelyssä Varpasen, Viitaan ja Joutsenjoen koulun lakkauttaminen. 3 kyläkoulun lakkauttaminen yhdellä ja samalla päätöksellä on vaikea asia, ja niin se oli silloin vuonna 2005kin. Mutta kun katsottiin oppilastilastoja ja nähtiin, kuinka oppilasmäärät kääntyvät aika lailla jyrkkään laskuun, oli pakko puuttua kouluverkon rakenteisiin. Samalla me valtuutetut silloin keskusteltiin siitä, että pyritään säilyttämään kyläkoulut haja-asutusalueilla niin, että jokaisella suunnalla meillä säilyisi ainakin yksi tämmöinen elinvoimainen kyläkoulu. Silloin itäiselle alueelle jäi toimimaan Herenjärven koulu ja läntiselle alueelle Runnin koulu, ja siellähän ne koulut ovat vielä tänä päivänäkin. Henkilökohtaisesti vuonna 2005 3 kyläkoulun lakkauttaminen oli mulle tosi vaikea asia johtuen ihan siitä, että olen itse kyläkoulun kasvatti, minun lapset on käynyt kyläkoulua ja asun maaseudulla ja ymmärrän tasan tarkkaan, mitä se koulu sille asuinympäristölle merkitsee. Luulen, että vuoden 2005 3 koulun lakkauttamispäätös oli ihan yhtä vaikea teille noin 12 valtuutetulle, jotka tänäkin iltana istutte täällä tekemässä taas ratkaisevaa rakenteellista kouluverkkopäätöstä. Henkilökohtaisesti kyläkoulun lakkauttaminen silloin vuonna 2005 oli vaikea päätös ihan senkin takia, että silloin me valtuutetut tietoisesti teimme päätöksen, joka todella tuli merkittävästi vaikuttamaan lasten koulumatkoihin. Lasten koulumatkat pitenivät 10 kilometriä tai ylikin, ja koulupäivät pitenivät myös. Me kaikki tiedetään, että siellä maaseudulla ei ole asfaltoidut tiet, joita pitkin hujautetaan nopeasti paikasta toiseen. On epämääräisiä mökkylöitä, auraamattomia teitä, jäisiä teitä, ja koulumatkaan menee lapsilla todella paljon aikaa, jotta se pystytään turvallisesti se koulumatka ajamaan. Silloin tehtiin lakkautuspäätös, ja muun muassa Joutsenjoen koululla, yksi näistä lakkautettavista kouluista, meillä oli 32 oppilasta. Sitten me elettiin muutama vuosi eteenpäin, tuli vuosi 2008, ja lähdettiin käymään Lapinlahden kunnan kanssa neuvottelua aluekoulun aikaansaamiseksi Martikkalan ja Lap-Etelän koulun suunnalle. Taas sama syy, huomattiin, että oppilaat tilastot pienenevät niin siellä Lap-Etelässä kuin Martikkalassa.
Näiden kahden kyläkoulun väli oli 10 kilometriä ja siinä välillä oli kunnan raja. Silloin käynnistettiin aluekoulun perustamiseksi laajoja selvityksiä ja vuonna 2009 kysyttiin oppilaiden vanhemmilta, kuinka he toimisivat, jos tällainen aluekoulu sinne alueelle tehtäisiin. Näiden vastausten perusteella huomattiin, että vanhemmat eivät halua viedä lastaan aluekouluun, mikäli se aluekoulu onkin sen naapurikunnan puolella. Vuonna 2009 Lap-Etelän koulussa, joka sitten sai nimensä Miina Äkkijyrkän koulu, oli 27 oppilasta ja Miina Äkkijyrkän koulu lakkautettiin 2011. Miina Äkkijyrkän koulun lapset siirtyivät opiskelemaan Sourunsalon kouluun ja osa heistä meni Kauppiseenkin kouluun. Taas elettiin muutama vuosi, tuli iso rakenteellinen ratkaisu. Me valtuustossa päätimme perustaa Iisalmeen yksi yläaste. Eli Kauppiseenkin koulun yläluokat siirtyivät opiskelemaan Juhaniahon kouluun. Vaikka en itse henkilökohtaisesti niin keskittämisen intohimoinen kannattaja olekaan, niin kuitenkin totuuden nimessä täytyy myöntää, että näin jälkikäteen tarkasteltuna nämä meidän yhdessä tekemät päätökset on ollut ihan oikeita ratkaisuja. Rakenteellisten muutosten kautta perusopetuksen ja ylipäätänsä opetuksen laatua Iisalmessa on pystytty kehittämään määrätietoisesti vuosi vuodelta niin, että tänään jopa valtakunnallisesti puhutaan Iisalmen ihmeestä. Ja onhan se ihme. Meillä Iisalmella lapset pystyvät saamaan perusopetusta 12 tuntia enemmän viikossa kuin keskimäärin valtakunnassa. 12.45 minuuttista enemmän viikossa, se on iso asia. Lisäksi me on pystytty Iisalmen kaupungissa pitämään tuntikehys sillä tavalla, että kouluille on voitu antaa tuntikehystä jakotunneiksi. Tämä tarkoittaa sitä, että suurempia ryhmiä on voitu tarvittaessa jakaa pienempiin ryhmiin silloin, kun se on ollut opetuksen näkökulmasta tarkoituksenmukaista. Meillä on hyvin toimiva erityisopetus, jopa vaikeimmin vammaiset lapset todella integroituvat yleisopetukseen Edvinlainen koulussa. Meillä on tasokas lukiokoulutus. Joka vuosi meidän ylioppilaskirjoitusten tulokset ovat valtakunnan keskiarvo yläpuolella. Tämä kaikki hyvä ei kuitenkaan ole syntynyt itsestään. Se on vaatinut meiltä päättäjiltä määrätietoista työskentelyä vuosi toisensa jälkeen. Ja onneksi meillä on ollut ammattitaitoisia virkamiehiä, jotka ovat olleet kehittämässä iisalmelaista koulumaailmaa ja olemme onnistuneet rekrytoimaan ammattitaitoisia päteviä opettajia, jotka 100-prosenttisesti paneutuu omaan työhönsä ja työn kehittämiseen. Vuosien saatossa olemme myös pikkuhiljaa pystyneet palkkaamaan ammattitaitoisia koulunkäynnin ohjaajia, jotka ovat tukemasta lasta koulussa arjen työskentelyssä. Lisäksi olemme pystyneet taloudellisesti panostamaan koulukiinteistöjen korjauksiin ja uudisrakentamiseen. Lukio, Edvinlainen koulu ja Juhaniahon koulu on peruskorjattu, osa Kangaslammin koulusta ja Kauppiseenkin koulu uudisrakennettu ja uudisrakennus tulee myös Heinäjärven ja Runnin koululle. Nyt tänä iltana me olemme taas päättämässä kouluverkon rakenteesta. Nyt syynä eivät ole laskevat oppilastilastot, vaan koulujen heikko kunto ja sisäilmaongelmat. Palveluverkkosuunnitelmassa loppusuoralle ovat edenneet vaihtoehdot 2A, 2B ja vaihtoehto 5. Virkamiehet ovat tehneet kovasti töitä ja tuoneet meille päätöksenteon tueksi mittavan materiaalipaketin. Siinä on palveluverkkoratkaisuja tarkasteltu niin kaavoituksen, elinkeinoelämän, investointien kuin tietenkin itse oppijan pedagogisesta näkökulmasta.
Omassa pohdinnassani olen kallistunut vaihtoehto viitosen kannalle, jossa liikenneympyrän läheisyyteen rakennettaisiin uusi koulu, johon tulisivat Partalan, Soinlahden ja Kirkonsammin koulun oppilaat. Minun mielestä 290 oppilaan pohjoinen koulu ei kuitenkaan ole kohtuuttoman suuri niillä uusilla rakenteellisilla ratkaisuilla. Meillä on kokemusta Kangaslammin koulusta, jossa on 382 oppilasta. Enkä minä ainakaan ole kuullut, että siellä olisi erityisiä ongelmia oppilasmäärän suhteen. Itse asiassa, kun käy Kangaslammin koululla, ei kouluun sisään mennessään heti tule ajatelleeksikaan, että on tullut sisälle kouluun, jossa on vajaa 400 oppilasta. Ne rakenteelliset ratkaisut tekee siitä koulusta kuitenkin sellaisen rauhallisen ja viihtyisen. Olen keskustellut paljon näistä kouluverkkoratkaisuista myös lastensuojelun työntekijöiden ja perhetyöntekijöiden kanssa. Ja heidän näkemyksensä ja kokemuksensa on, että lapsen hyvinvointi ei ole kiinni koulun koosta. No, me kaikki tiedetään, että lapsen hyvinvointiin vaikuttaa monet tekijät. Ja niin isoissa kuin pienissäkin koulussa on ne omat hyvät ja huonot puolensa. Tämä vaihtoehto viiden mukainen pohjoinen koulu tulisi toimimaan kaksisarjaisena ja siinä olisi 12 perusopetusryhmää. Minulta on kysytty, että enkä ollenkaan ole huolissani siitä, että vaihtoehto viiden mukaisesti perusopetusryhmien koot nousisivat aivan tappiin, eli siellä olisi noin 25 oppilasta per ryhmä. Näinhän se tietenkin laskennallisesti on, mutta olen ymmärtänyt, että uusi opetussuunnitelma korostaa monialaista tekemistä, nimenomaan niissä uusissa muuntojoustavissa tiloissa. Käsittääkseni opetus ei silloin enää tapahdukaan perinteisesti luokassa, niin kuin me sitä perinteisesti on totuttu ajattelemaan. Muuntojoustavat tilat tarkoittavat sitä, että koulussa on ryhmiä, ryhmätiloja, jotka on muuntojoustavia, niitä pystytään suurentamaan, pienentämään liikuteltavilla seinillä ja erilaisilla kalusteratkaisulla. Käsittääkseni uudessa oppimisympäristössä ja sen mukaan rakennettavassa koulussa ei myöskään käytävät ole enää puhtaasti käytäviä. Ne sisältävät pieniä ryhmäopetustiloja, ja kun Kauppisiakin kouluun käy tutustumassa, niin huomaa, että ne pienet tilat käytävillä on itse asiassa aika lailla viihtyisiä. Tämä kaikki minun mielestäni tarkoittaa sitä, että se 25 lapsen opetusryhmä ei läheskään aina ole kokonaisuutena 25 lasta, vaan se opetus jaetaan päivän aikaan niihin pienempiin opetustuokioihin, jolloin ryhmäkoko on myös pienempi. Tämä kaikki mahdollistuu sillä, että on uudet toimivat muuntojoustavat tilat, on tuntikehystä, joka mahdollistaa jaon, ja opettajat ovat ammattitaitoisia ja tekevät tiivistä yhteistyötä keskenään. Minun mielestä näistä annetuista vaihtoehdoista vaihtoehto 5 on paras. Se on paras vaihtoehto, kun sitä tarkastelee talouden, investoinnin ja ennen kaikkea kaikkien iisalmelaisten lasten näkökulmasta. Se on myös minun mielestäni tasa-arvoisin vaihtoehto ajatellen Iisalmen perusopetuksen kouluverkon rakennetta. Arvoisa puheenjohtaja, esitän, että perusopetuksen palveluverkkosuunnitelma toteutettaisiin vaihtoehto 5 mukaisesti. Kiitoksia, Puustinen. Ja nyt on tullut esitys. Pekka Taipale. Joo, kiitos Millan eteen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvä runsaslukuinen yleisö. Tässä on edellisen puhujaan yhtyen on käyty aika monenlaista keskustelua ja eri,
eri intresseistä tässä kouluverkkoratkaisussa viimeisen kuukauden tai oikeastaan jo kahden kuukauden aikana. Ja jos muistatte, niin edellisessä kokouksessa kokoomus esitti valtuustosopimuksen syntymistä, mutta näytti siltä, että tämä kouluverkkoratkaisu täytyy saada ensin maaliin ennen kuin päästään muista asioista sopimaan. Ja sen takia me täällä tänään nyt ollaan. Voisi sanoa, että virkamiesten valmistelu on ollut erinomaista. En ole kyllä nähnyt urani aikana, toki poliittinen ura on aika lyhyt, mutta muissa vastaavallisissa ratkaisevissa investoinneissa tai esityksissä näin hyvää ja perusteellista valmistelutyötä, mitä virkamiehet on tehneet. Kiitos siitä. Ja tämän perusteella he ovat tarkastelleet tätä opetusta niin laadullisesti, monipuolisuuden ja myöskin tämän talouden näkökulmasta. Ja tämä talous on myös yksi hyvin tärkeä asia. Edellinen puhuja toi esille enemmän nämä pedagogiset asiat. Ne on yhtä tärkeitä, että iisalmelaiset saavat tasavertaista korkealaatuista opetusta. Ja juuri tällainen sopivan kokoinen koulu, ei mikään jättikoulu, antaa siihen parhaat mahdollisuudet ja nimenomaan näillä tilaratkaisuilla. Talous toki tietysti huolettaa meitä tulevaisuudessa, koska tämä suunniteltu investointimäärä lähivuosille tänä valtuustokaudella on aika mittava. Ja myöskin tämä sote-ratkaisu tulee vähentämään meille tulevia valtionosuuksia aika merkittävästi. Niin sen takia aika tarkalla silmällä pitää näitä tällaisia suuria investointeja kyllä tarkastella ja käsitellä. Nämä esitetyt vaihtoehdot, niin kuin tuli esille, on nämä kolme vaihtoehtoa, jossa nämä kakkosvaihtoehdot ovat selkeästi kalliimpia ratkaisuja. Ja myöskin virkamiesten esittämä vaihtoehto 5 on edullisin ratkaisu ja myös kustannuslaadukkain ratkaisu. Tältä perusajatukselta lähdemme siitä, meidän ryhmä lähtee siitä, että me kannatamme tätä viitosvaihtoehtoa, mitä on esitetty. Se on meidän yksimielinen päätös. Ja monesti tähän voisi vielä laittaa sen, että tämä on myös ehkä nopein vaihtoehto saada nämä koulut kuntoon, koska tässä on ehkä unohtunut tämä tosiasia, että mikä se tilanne nyt näissä huonolaatuisissa kouluissa on. Opettajat, oppilaat altistuvat koko ajan. Ja jos jokaista koulua korjataan yhtä yksitellen, niin tämä on aika pitkä tie. Ja voisi sanoa, että tämä sisäilmakärsimys jatkuu pitkään. Niin kuin tässä kirjoitin viikko sitten, niin tässä on minusta tämä järjen on voitettava tunteet ihan oikeasti. Ja meille valtuutetulle on annettu tämä valta päättää tämä asia. Ja toivottavasti me päästään nyt tähän päätökseen, koska tässä on kyseessä koko kunnan ja myöskin asukkaiden paras etu ennakoiden, että myöskin voidaan varautua tulevaan, koska kyllä nämä rahavirrat kieltämättä tänne pienenevät tulevaisuudessa. Tällä hetkellä meidän talouden tilanne on aika hyvä. Jos vertaa muihin kuntiin, vastaavanlaisiin seutukuntiin, mutta tätä investointimallia, ratkaisuja ei taatusti emme tule kestämään ja siinä on seurauksena hyvin mahdollisesti veroäärin nostopaineet ja lisävelan ottoa joudutaan joka tapauksessa. Emme saa velkaantua liikaa. Lopuksi voisin sanoa, että vetoan teihin valtuutettu, että tehdään nyt tänään
järkevät ratkaisut, mutta kerrotaan vielä, että me emme tule hyväksymään muuta vaihtoehtoa kuin vaihtoehto 5 tällä hetkellä, koska se on ainut järkevä toteutusmalli tässä kouluverkkoratkaisussa. Kiitoksia. Kiitoksia Pekka Taipale. Ja tässä tulikin tosiaan kannatus sitten tuohon Puustisen Elinan esitykseen. Jatketaan keskustelua ja seuraava on Kullervo Rönkkö. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja runsas yleisö, kuntalaisia, aivan mahtava nähdä teidät täällä paikalla. Tämä kyseinen asia on kyllä nyt vellonut sinne ja tänne. On ollut hieno seurata lehdistössä, kuinka vaihtoehto 5 on välillä puolustettu, välillä vaihtoehto 2 ja siltä ja väliltä. Meitä valtuutettuja on arvosteltu niin kuin täälläkin, että tunteella, tehdäänkö päätöksiä tunteella. Toki tunteitakin pitää olla päätöksissä mukana, mutta pitää siinä olla tervettä järkeä. Tuossa aivan alussa Juho toi hienosti esille tärkeitä asioita. Samoin Elina, kiitos, oli oikein perusteellinen katsaus tähän meidän historiaan. Tuohon puuttuisin ihan muutamalla sanalla, kun kerroit, että erittäin hyviä päätöksiä. Viittaan koulun lakkautuspäätös ei yhäkään mielestäni tunnu hyvältä ja viisaalta. Siellä on kovasti ollut nouseva lapsikanta, ei lapsikanta ole laskenut. Ja siellä on monessa perheessä paljon tuskaa ja vaivaa näiden pitkien koulumatkojen seurauksesta. Arkielämä aivan kärsii. No, me ei voida tapahtuneelle mitään. Tästä eteenpäin me voidaan. Ja varmaan kaikki kuulijat tässä vaiheessa ja aikaisemminkin tietää minun kantani. Se on ilman muuta, että kyläkouluja ja kyliä täytyy suojella ja tehdä sellaisia järkeviä päätöksiä, että tämä mahdollisuus näihin pienimpiin kouluihin säilyy. Meillä on tuotu esille, että kuinka kallis on kakkosvaihtoehto, noin 13 miljoonaa. Se on mahdottoman iso summa rahaa, ainakin minulle. Mutta tässä tämä 13 miljoonaa 25 vuodelle, niin kyllä se ero kapenee sitten, kun alamme näitä kulujakin sieltä, mitä tulisi seurauksesta, jos valitsemme vaihtoehto 5. Siellä on monia kuluja, mitkä seuraa automaattisesti 5-vaihtoehtoa, jotka ei tässä laskelmassa pysty mukana olemaan. Pienen lapsen etu on näissä vaihtoehto 2 molemmissa. Itse tein esityksen lautakunnassa vaihtoehto 2B puolesta, joka silloin oli minun mielestä hyvin perusteltu. Sitä äänestettiin ja se sai enemmistö. Hallituksessa oli viisautta vähän enempi ja siellä valittiin vaihtoehto 2A. Olen ehdottomasti vaihtoehto 2A:n takana sillä edellytyksellä, että mikäli tämä kaavoitus tuolla Mansikkaniemen seuvulla viivästyy, niin kuin nyt vähän jo merkkiä näyttelee, siellä on monia tekijöitä, jotka tulee viivästyttämään kohteen rakentamista, niin silloin kyllä täytyy olla meillä viisautta ja katsoa paikka, mihin kirkonsalmi voidaan nopeasti rakentaa. Ja se on hyvä muistaa, että Partalaan esimerkiksi ei missään vaiheessa olla oltu vailla uutta koulua, vaan peruskorjaaminen. Siellä on yli 100 vuotta vanha hirsikoulu, kyllä se korjaamalla saadaan sitä kuntoon. Sitten luimme tässä opettajien kannanoton, jossa oli ihan ammattiliiton merkintä, mutta
Tämä ei ollut kaikkien opettajien kanta. Tämä on hyvä meidän tiedosta. Ihmettelen, jos kaikki opettajat kannattavat tällaista esitystä, joka vähentää kunnassamme 5 opettajan viran. Mitä se tarkoittaa? Se voi tarkoittaa sitä, että meillä 5 perheen verotulot jäävät jatkossa saamatta, jos valitsemme vaihtoehto 5. Se, että ryhmäkoot kasvaa, onko se pienen lapsen etu? Olen sitä mieltä, että ei. Mutta se tahtotila haluan tässä nyt sanoa. Me tehdään tänään päätös. Oli se sitten mikä näistä hyvänsä. Me on nyt vähän hiihetty eri latuja. Meillä on sama tahtotila ollut, mihinkä me kirkkaasti on tavoiteltu eri näkemyksistä. Mutta nyt tämän illan päätöksen jälkeen haluaisin, että siirrytään samalle lavulle ja mennään ihan yksissä tuumin ja tehdään hyvää tästä päätöksestä, oli se sitten mikä hyvänsä. Kiitoksia. Kiitoksia, Kullervo. Seuraavana Jouni Toppinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja hyvä yleisö. Oikeastaan on hyvä aloittaa puhe kehumalla toisten puheenvuoroja. Ja tuon Puustisen Elinan kanssa on kyllä samaa mieltä, että lapsen hyvinvointi ei ole kiinni koulun koosta. Täällähän on monet väittänyt, että vain isossa koulussa pystytään pienille lapsille tuottamaan hyvää opetusta ja että ihanaa elämää sitten vanhana, mutta että onneksi Elina todisti, että se ei ole kiinni koulun koosta. No ihan samaa mieltä. Ja sitä mieltä on varmaan monet vanhemmat, jotka on muuttanut tuonne kylille pienten koulujen äärille. Tuolla Soilahdessa pari kertaa käynyt tässä näihin koulukeskustelujen takia, niin moni perhe on tullut sanomaan, että he on käynyt tässä koulussa lapsena kouluun ja he on halunnut omille lapsilleen saman tilanteen. Eli se on hyvä syy muuttaa Iisalmeen takaisin, kun me on mietitty, että millähän me saataisiin nämä meidän nuoret tulemaan takaisin, kun ne lähtee täältä opiskelemaan ja on pelko, että ei sitä takaisin palata. Mutta jos ne on saanut hyviä kokemuksia lapsuudessa, niin kyllä ne varmaan takaisinkin tulee. Että suotaanpa heille se mahdollisuus. Taipaleen Pekan kanssakin on ihan samaa mieltä yhdessä asiassa. Tehdään järkeviä ratkaisuja tänä iltana. Voi olla, että ollaan vähän eri mieltä, mitä on ne järkevät ratkaisut. Mutta eiköhän se, mikä äänestyksessä tulee lopputulemassa, niin ole sitten kuitenkin se järkevä ratkaisu. Itse ainakin sitoudun siihen voittapa mikä kanta tahansa, että sitä viemme yhdessä eteenpäin. Minusta nyt on syytä lopettaa nämä jahkailut näistä, mitä tehdään, ja lähteä viemään eteenpäin uusien koulujen rakentamista tulevaisuudessa. Nyt rupeaa olemaan jo kiire tuon Kirkonsalmen ja Kilpijärven koulun osalta. Sen vielä edellytän tuohon päätöslauselmaan, että jos Kirkonsalmen koulu viivästyy kaavoitushommiin takia, että se ei saa olla este sitten Kilpijärven koulun rakentamiselle. Jos se viivästys tulee tähän Kirkonsalmen kouluun, niin saman tien pitää kyllä lähteä viemään Kilpijärven koulua eteenpäin. Että nämä jahkailut näihin koulujen suhteen pitää kyllä lopettaa. Mutta sitten jos mennään itse tähän varsinaiseen puheenvuoroon, en lähde kovin pitkää puhetta pitämään. Tässä on tullut hyviä kantoja esille, mutta tuon kyllä meidän ryhmän näkemyksenä sen, että mikä se kunnan perustehtävä on. Kunnan perustehtävä on tuottaa palveluja asukkaille, ei lakkauttaa niitä mahdollisimman pieneksi. Tästä pohjasta, kun lähdetään liikkeelle, niin tämä nykyisen kouluverkon säilyttäminen niin on kyllä juuri sitä, mitä kunnan perustehtäviin kuuluu. Ja eiköhän aikanaan nämä ole jostakin hyvästä perusteesta nämä koulujen paikat syntynyt nykyisille paikoille. Siihen kun vielä lisäät, että Soilahdessa on 60 oppilasta tänä päivänä. Parin 3 vuoden päästä ennuste on 80 oppilasta. Mistä löytyy peruste lähteä tämmöisiä kouluja lakkauttamaan? Laki lähtee siitä, että kunnan pitää tuottaa palveluja, ja koululaki lähtee siitä, että koululaisille pitäisi tuottaa ne oppimisympäristöt mahdollisimman lähelle. Kaikille ei voida kävelymatkan päähän tarjota palveluja, mutta mahdollisimman suurelle joukolle sitä pitää pyrkiä tekemään. Sitten koulu on muutakin kuin oppimispaikka. Se on monelle näille kyläläisille lähiliikuntapaikka, johon ne voi mennä lapset
omin neuvoin, ei tarvitse vanhempiin kuljettaa niin kuin tänne kaupungin keskustaan. Se on aikuisille liikkumispaikka, se on kokoontumispaikka. Voi sanoa, että nämä koulu on monen kylän sydän. Ne jos lakkaa, niin lakkaa monen ihmisen toimintakin ja oma vireystilä kyllä lähtee alaspäin. Sitten tosiaan on mietitty näitä vetovoimatekijöitä, niin mikä on sen parempaa kuin saada näitä ihmisiä pysymään, tulemaan, kun meillä on tarjota erilaisia vaihtoehtoja. Mä olen samaa mieltä, että meillä on Iisalmessa monia hyviä isoja kouluja, on rakennettu uusia kouluja. Se on meille vetovoimatekijä. Kaikki ei ole sitä mieltä, että haluavat lapsensa isoon kouluun. Ne tarjotaan niille erilaisia mahdollisuuksia. Sitten täällä on puhuttu tästä 13 miljoonasta, että saadaan ne 13 miljoonan säästöt 25 vuoden aikana, kun yhdistetään näitä kouluja. Näistä laskelmista voidaan varmaan olla montaa eri mieltä. Mutta tähän 2A-vaihtoehto, johon nyt ollaan hallituksen esityksen pohjalta päätymässä, niin sehän on 3 miljoonaa edullisempi kuin tämä 2B-vaihtoehto. Eli ne lopulliset kustannukset on 10 miljoonaa euroa 25 vuoteen tuon mukaan kalliimmat kuin tässä edullisimmassa vaihtoehdossa. Mutta ne ei ole yhtään sen kalliimmat kuin mitä meillä on tänä päivänä tässä kouluverkkoasiassa. Meillä on tämä verkko olemassa, tämä opettajamäärä, kustannuksia emme ole lisäämässä tämän päivän se yhtä. Sitten kun puhutaan näistä 25 vuoden kustannuksista 10 miljoonaa euroa, kuka on laskenut paljonko me saadaan verotuloja, valtionosuuksia tähän 25 vuoteen? Siitä tulee semmoinen luku kuin 1500 miljoonaa. Ruvetkaa laskemaan taskulaskimilla paljonko 10 miljoonaa 1500 miljoonasta. Ei mene prosenttia, taitaa olla 0,66, jos äkkiä päässä lasken. Semmoinen vaikutus tällä säästöllä olisi. Jos mennään tähän kaupungin yleiseen talouteen, niin voin tässä ilokseni kertoa, kun tuossa oli soteen palaveri tänä päivänä ja laitoin tuossa lehteen jo kirjoituksen, paljonko Iisalmen kaupunki on tekemässä ylijäämää viime vuodelta ja se perustui siihen, että joudumme maksamaan tuonne sotelle 800 000 euroa vielä lisää. Nyt kävi tänä päivänä ilmi, että todennäköisesti Iisalmen kaupunki tulee saamaan sotelta 400 000 euroa. Eli tulemme tekemään viime vuodelta 5,1 miljoonaa euroa ylijäämän. Vähennettynä sitten, jos oikein muistan talousjohtajat, se oli 1,3 miljoonaa alaskirjauksia. Eli loppupelissä jää 3,8 miljoonaa euroa ylijäämäksi viime vuodelta. Ja yhteensä meillä on viideltä vuodelta kertynyt taseeseen sen jälkeen 11 miljoonaa euroa ylijäämä. Kuka väittää, että meidän talous on kuralla tänä päivänä? Ja sitten kun meille on tullut uhkailtu, että kunhan maakuntauudistus tulee, niin sen jälkeen on Iisalmi riisikunta. Oikeastaan haluaisin kysyä meidän kansanedustajilta, Kääriäiseltä ja Eestilältä, että puhutteko tosiaan tuolla valtakunnan tasolla semmoista maakuntauudistusta, että se panee kunnat maksumiehiksi, riisikunniksi. Tämmöinen kunta kuin Iisalmi, joka parhaiten pärjää tässä meidän maakunnassa tänä päivänä, niin me ollaan ensimmäinen riisikunta. Kyllä se tulla maakunnan kuntataloustyöryhmässä herätti pientä hilpeyttä, kun minä heitin heille tämän kysymyksen, että miten te meinaatte pärjätä, kun meidänkin kuntakulma on riisikunta. Oikeastaan toivoisin tältä kansanedustajat vastausta tähän, että onko tämä totta, mitä meillä tuolla talousennusteessa ennustettu. Sitten pitää muistaa, kun tuossa meille on tehty niitä talousennusteita, niin siinähän on käytetty, talousjohtaja korjatko, jos esitän virheellistä tietoa, vuoden 2016 tilinpäätöstä ja vuoden 2017 talousarviot. Ne on lukujen pohjana. Ja tämä vuoden 2017 talousarvio perustui, jos näin ulkoa muistan, siihen, että meille oli tulossa ylijäämää 276 000 euroa. Ja niin kuin äsken sanoin, alaskirjauksien jälkeen 3,8 miljoonaa euroa. Että pikkusen ehkä pohja tälle talousennusteelle niin pettää. Mutta hyvä näin, että on näin positiivinen tämä meidän tilanne tällä hetkellä. Sitten tähän puheen lopussa oikeastaan toivoisin, että me porukalla lähdettäisiin vähän niin kuin luomaan parempaa mainetta tuonne maailmalle Iisalmen suhteen. Mä en ymmärrä tätä kurjistamista, haukkumista, kun nyt olisi kehumisen paikka. Harva kunta tässä meidän maakunnassa pärjää näin hyvin kuin mitä me pärjää. Eiköhän tässä jo vähän herättänyt ja saa varmaan kohta vastauspuheenvuoroja, mutta toivon tosiaan, että jos meidän kansanedustajat kertoisivat vähän tästä maakuntauudistusta. Romuttaako se tosiaan meidän talouden? Joutuuko kunnat maakuntauudistuksen maksumieheksi?
jos minä nyt oikein ymmärsin, niin sieltä soteen puolelta piti tulla 3 miljardia säästöjä. Eikö se pitäisi parantaa meidän taloutta eikä heikentää, vaikka ne sote-menot menekin sinne ja tulot sitten maakunnalle. Kiitos. Kiitoksia Jouni Toppinen. Ja seuraavana Pertti Pitkänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja arvostettu yleisö. Minulla oli alun perin itsellä ajatuksena, että en puutu koko asiaan tässä kokouksessa millään tavalla, vaan kuuntele, mitä täällä muut puhuvat ja sitten vaan äänestä pätkäytetään. Sitten kun tuossa eilisiltana pidettiin ryhmäpalaveria, niin muutin mieleni ja sitten tuossa vähän pohdiskelin ja tutkailin tuntojani. Mä oon seurannut lähinnä julkisuudesta sitä keskustelua, mitä tämä kouluverkkoasian tiimoilta on käyty, kun enää itse istu noissa päättävissä pöydissä, jossa niitä linjanvetoja tehdään. Mutta minusta tähän julkiseen keskusteluun sekä myös tähän poliittiseen käsittelyyn sisältyy lukuisa määrä surullisia esimerkkejä siitä, kuinka tunne on sumentanut järjen käytön. Nimenomaan tunne on sumentanut järjen käytön. Täällä muun muassa eräästä lehtikirjoituksissa niin erään merkittävä valtuustoryhmän puheenjohtaja julistautui syrjäseutujen vähäväkisten puolustajaksi. En minä ole huomannut, että Partala tai Soinlahti olisivat syrjäseutuja. Testasin tänä päivänä Googlella ihan tarkkaan, että mikä se syrjäseutu on. Ja suomenkieli.fi-sivustolta sille löytyy synonyymiksi muun muassa takapajula, takamaa, peräkylä, periferia. Mitä minä olen kyseisillä seuduilla liikkunut, eivät ne näytä miltään tältä. Ne ovat vireitä alueita, joissa asuu ihmisiä. Muistan myös sen, kun aikanaan jo muutama valtuustokausi sitten, kun EU:hun oltiin menossa, niin mikäs oli tämä iso mies tuolla Ylä-Savon instituutista piti meille tuolla Rautavaaran metsäkartan luentoa ja kertoi meille, mikä on erämaa, jonka EU-tulkinnan mukaan valtaosa Suomesta on erämaata ja sen rajana oli, että jos asukkaat on alle 3 asukasta 4 kilometrillä. Kyllä meiltä Iisalmastakin löytyy sellaisia alueita, joissa ei ole asukkaita ristin sielua 4 kilometriä alueella, mutta ei ne välttämättä syrjäseutuja vielä ole. Eli kyllä syrjäseutu on saanut tässä keskustelussa ihan uuden merkityksen. Sitten minä olen antanut kertoa itselleni, että jotkut istuvat poliitikot ovat ennen vaaleja antaneet äänestäjille vakuutuksia, että kouluja ei lopeteta. Kuinka joku voi antaa sellaisen vakuutuksen? Millähän perusteella semmoinen tapahtuu? Mitä tapahtuu, jos taivas putoaa noin lainausmerkeissä? Silloin ne on pakko pettää ne lupaukset. Toisaalta niin tästä johdantona niin väistämättä tulee mieleen, että ehkäpä se on jo alkanut joillakin ryhmillä valmistautuminen seuraaviin eduskuntavaaleihin ja ehkä maakuntavaaleihinkin. Tässä on kaikki esimerkit ja merkit semmoisesta toiminnasta. Sitten tullaan siihen, että mikä se on tämä demokraattisen päätöksenteon niin kuin tämän merkitys. Onko se yhteinen etu, jolloin puhutaan koko kaupungista ja kaupungin niin kuin kokonaisuudesta, vai joidenkin pienryhmien etu, joiden etuja täällä ajetaan. Minä olen aina luullut tämän reilun yli 20 vuoden valtuutettu aikana, niin että valtuutun tehtävänä on katsoa koko kaupungin kokonaisuuden parasta. Ja vain sitä. Kaikki muu on. Se on valtakirja annettu ja sen valtakirjan puitteissa toimitaan. Kun katselee Iisalmen suunniteltuja investointeja, niin edellisessä kokouksessa käytiin läpi sitä, ja onhan se tuossakin kokousmateriaalissa nähtävillä, että tämä määritelty tavoitetaso on kokonaisuutena järkyttävän korkea, ja toteutuspäätösten tekeminen vaatii realistista harkintaa sekä taloudellisten reunaehtojen hyväksymistä. Jos 5 seuraavan vuoden aikana investointeihin pitäisi löytää rahaa noin 75 miljoonaa euroa ilman vesilaitosinvestointeja, niin jokaisen investoinnin osalta on sen taloudellisuus ja vaikutus kokonaistalouteen
nostettava päätöksenteon keskiöön. Eli mietittävä, mikä vaikutus sillä on tähän kaupungin kokonaisuuteen, sen tulokseen ja sen taseeseen. Se koskee myös tätä kouluverkkoasiaa. Tämä on minun vakaa käsitykseni. Niin kuin valtuutettu Toppinen totesi juuri äsken, heitti koukun, niin taloudellinen tilanne on tällä hetkellä kohtuullisen hyvä. Mutta ei sitäkään, ei varmaan edes Toppinen voi sanoa, että onko se kaupungin hallituksen tai valtuuston ansiota vai siitä huolimatta. Muistetaan, mitä tapahtui 2000-luvun alussa, kun tuli yhtenä vuonna se rytmihäiriö, niin kuin Keijo Ruotsalainen aikanaan sanoi. Hän oli, jos te kuka ei tiedä Keijo Ruotsalaista, niin hän oli aikanaan kaupungin talousjohtaja. Ja kun yhtenä vuonna verohallinto tilitti, oliko se 5 vai 6 miljoonaa ylimääräisiä veroja Iisalmen kaupungille, niin me luottamushenkilöt pantiin hösseliksi ja tehtiin tappiota seuraavat 10 vuotta. Ja nyt niitä vaurioita on sitten korjailtu ja saatu sinne sitä pääomaa sinne taseeseen kerättyä, ja vakavaraisuus on nyt siedettävällä tasolla. Mutta se ei tarkoita sitä, että kaikin keinoin tämä vakavaraisuus pitäisi yrittää tuhota niin pian kuin mahdollista. Jos ei muuten, niin jakamalla se kansalle. Ei tämä systeemi sillä tavalla pystyssä pysy. Tähän ja näihin investointeihin liittyy välttämättä se, että tämä velkaantuminen. Edellisessä kokouksessa valtuustossa, jossa sielläkin jouduin olemaan, kun korjaan sain olla mukana, kun nykyisin on varavaltuutettuna, niin puhuttiin velkaantumisesta ja lainoista. Minä olen itse syntynyt köyhään kotiin Joroisissa. Ja minulle opetettiin jo lapsena, että velka on veli otettaessa, mutta veljenpoika maksettaessa. Minä olen sen omalta kohdaltani oppinut ja ehkä en ihan kantapään kautta kokeillut, mutta melkein. Mutta kun kunnalle päätetään ottaa lainaa, valtuusto hyväksyy suunnitelmat, jotka perustuvat vahvasti kasvavalle lainanotolle. Niin, mutta ketkä sen maksavat? Sen maksavat veronmaksajat, siis ne, jotka ihan oikeasti veroja tähän kuntaan maksavat. Ei ketkään muut. Ja tästä tullaan valtuutetun toiminnan vastuullisuuteen. Onko valtuutettu, viittaa aikaisempaan lausumaani, vastuussa äänestäjilleen, tai jollekin pienryhmälle, vai koko kaupungin väestölle. Niin kuin sanoin aikaisemmin, kaupungin kokonaisuuden etu täytyy panna aina etusijalle. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Sitten tämän asian valmistelusta. Niin kuin sanoin, mä olin yli 20 vuotta istunut valtuustossa, ja tämän uran aikana niin tämä valmistelu tässä kouluverkkoasiassa on nyt ehdottomasti laadukkainta, mitä minä olen nähnyt. Siihen on käytetty paljon aikaa, vaivaa ja ehkä vähän rahaakin, mutta on hyvä, jälki on hyvä. Sitä, ja minä en ainakaan rohkene kyseenalaistaa siitä yhtään mitään. Totta kai silloin, kun puhutaan investoinnista, niin sen verran olen oppinut, että aina kun sanot, että tämä on suunniteltu kustannus, niin se tuppaa niin kuin pikkusen venymään se laskuri sitten jossain vaiheessa. Joustoa syntyy. Mutta niin kuin tänä päivänä listalla myöhemmin olevassa asiassa nähdään, niin esimerkiksi viimeiset nämä toteutut kouluhankkeet ja tuo terveyskeskuksen remontit sun muut, varsin hyvin on nyt opittu tekemään kustannusarvioita. Hei, muutokset ovat hyvin pieniä, hyvin hallittavissa. Ja mitä tulee tähän vielä tähän, näihin asiantuntijalausuntoihin, jotka ovat lähteneet tästä V5, jota myös minä omalta osaltani kannatan tätä Elina Puustisen esitystä, niin en rohkene kyseenalaistaa niitä. Se on kaikkien elementtien osalta niin kuin kai paras vaihtoehto. Toinen seikka, joka nyt tuli tässä jo aikaisemmin näissä puheenvuoroissa esille, niin minun järkeen vaan ei mene se, että jos me lähdetään kouluja rakentamaan, niin mitä ihmettä varten me lähdetään rakentamaan useita pieniä kouluja muutaman kilometrin päähän toisistaan. Se ei vaan mene minun järkeen. Ja niin kuin tästä silloin aikanaan Kari Nissinen, jossakin, mikä hän tuolla valtuustoseminaarissa perusteli, hyvin perusteellisesti sen, että mitä tarkoittaisi tilatehokkuus tästä näkökulmasta ja mitä se meille maksaa. Mutta niin kuin sanoin, Elina Puustisen tekemää esitystä vaihtoehto 5 puolesta on helppo kannattaa. Ei muuta.
Kiitoksia Pertti Pitkänen. Ja seuraavana Markku Eestilä. Ja haluaako Markku mahdollisesti vastata Toppisen kysymykseen samalla, jos on mahdollista? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvä yleisö. Ensinnäkin minun henkilökohtainen mielipide on se, että jokainen valtuutettu tekee päätöksen omista lähtökohdistaan ja niiden arviointi minun mielestä ei kuulu kenellekään toiselle valtuutetulle, että onko siellä faktatietoa vai onko se päätös perustunut arviointiin tai tunteisiin, niin se on jokaisen oma asia. Ja toinen juttu, mitä ainakin itse ajattelen niin, että tämän kokoinen kaupunki Iisalmi ja tämä selvitys, mikä nyt meillä on päätöksenteon pohjana, niin minun mielestä se ei sisällä vastakkainasettelua, että kuitenkin etäisyydet on niin pieni, että jos joku haluaa keinotekoisen vastakkainasettelun tehdä jonkun maaseudun tai kaupungin tai jonkun muun erityisen rajauksen perusteella, niin minun oman näkemykseni mukaan tämä esitys 5, jota itse kannatan ja jota kokoomuksesta kaikki kannattaa, niin se ei sisällä tällaisia elementtejä, koska tämä Masikkaniemelle suunniteltu koulu, mihin se sitten aikanaan tulee, jos se ratkaisu voittaa, niin se on hajautettu malli sinänsä. Ja ehkä jokaisen olisi syytä keskittyä tuomaan ne omat näkemyksensä esille, että millä perusteella päätyy johonkin vaihtoehtoon, niin kyllä mä ykkössijalle itse asettaisin omassa arvioinnissa tämmöiset koulutuspoliittiset näkökulmat, että tähän saakka, kuten Elina Puustinen hyvässä puheenvuorossaan täällä kertoo, niin me olemme onnistuneet joko tiedolla tai tuurilla tai jollakin muulla perusteella tekemään hyviä päätöksiä, että meidän opetus varsinkin täällä ala-asteella on saanut valtakunnan tason julkisuutta, eduskunnassa asti sitä on kehuttu ja minun mielestä se on kyllä aikamoisen ylpeyden aihe ja minun mielestä se velvoittaa meidät jatkossakin tekemään semmoisia päätöksiä, että tämä hyvä opetus ja erityisesti yhdenvertainen opetus lapsille riippumatta siitä, mistä he tulevat tai missä he asuvat, niin se toteutuisi. Ja minun näkemyksen mukaan, ja se perustuu aika pitkälle ammatti-ihmisten viranhaltijoiden erinomaiseen selvitykseen, perustuu siihen, että nykykäsityksen mukaan koulussa pitää olla uudenlaiset opetustilat, jotka mahdollistavat sitten monenlaiset joustot. Sinne pystytään rakentamaan erityisiä tiloja, käyttämään eri opettajien erityistä osaamista hyväksi. Ja näissä kohtalaisen kokoisissa, mitä tämäkin vaihtoehto vitosen uusi koulu edustaa, niin vaihtoehtoisissa tiloissa voidaan sitten erityisopetus ja muut tämmöiset seikat ehkä parhaalla mahdollisella tavalla sitten viedä läpi. Ja sen takia mä olen tämän vaihtoehto vitosen kannalla, koska se lasten näkökulmasta edustaa todennäköisesti parhainta mahdollista opetusta. Ja se on se tärkein peruste. Ja sitten tulee nämä talouspoliittiset perusteet siellä taustalla, että kun Jouni Toppinen täällä kysyi kansanedustajasta ja edustaja Kääriäinen vastaa omalta osaltaan ja mahdollisesti korjaa ne virheet ja käsitykset, mitä itsellä on, niin minun käsitys tällä hetkellä on se, että kohtalaisen suurella todennäköisellä tämä maakunta, itsehallinto ja sote toteutuu. Se on tietenkin eduskunnan monesta eri käänteestä kiinni, mutta jos se toteutuu, niin sillä uudistuksella on vaikutuksia tietenkin, koska ensinnäkin 12,3% lähtee meidän tuloveroprosentista ikään kuin pois, koska järjestämisvastuu siirtyy maakunnalle sosiaali- ja terveydenhuollon osalta. Ja jos minä tämänhetkisiä viimeaikaisia selvityksiä nyt muistelen, niin se tarkoittaisi Iisalmen kohdalta sitä, että meiltä ikään kuin lähtee 66 euroa per asukas pois, joka on äkkiä laskenut, mahtaa olla joku 1,3 miljoonaa. Mutta kukaan meistä ei tiedä, tai luulisin, että kukaan ei tiedä, että mikä se lopullinen tulee olemaan, koska nämä laskelmat päivittyy ja niitä tullaan sitten vielä tekemään tarkennuksia siihen, että tämä on sitten vastaus, mitä Jouni Toppinen kysyi, että oma näkemys on se, että tässä tilanteessa ja kun näin isot muutokset edessä, niin itse en lähtisi Iisalmen kaupunkia kehittämään niin, että pistän rahoja julkisiin rakennuksiin, joista seuraa käyttökuluja, että mitä ne laskelmat sitten on millekin aikajänteellä, niin mä en puutu niihin, mutta pidän sitä selvänä, että jos me investoimme jollakin muulla vaihtoehdolla, joka maksaa investointina enemmän ja lisää käyttökuluja, niin se vähentää meidän mahdollisuuksia investoida johonkin muuhun kehittämiskohteeseen, mitä kaupunki kyllä kaipaa. En nyt puutu yksityiskohtaisesti niihin, mutta ne liittyy
vapaa-aikaa, mahdollisesti jopa tähän taloon ja monen muuhun seikkaan. Että sen takia mä niin kuin itse rakentasin päätöksellä liikkumavaraa talouteen ja suojelisin kaikilla tavoilla tuloveroprosenttia tai mitä nykyään siitä nimitystä käytetäänkin, jotta Iisalmi on semmoinen paikka, että täällä kannattaa työskennellä ja asua, ja me olemme sen tuloveroprosentin suhteen kilpailukykyisiä, koska on mahdollista, että jotkut ihmiset jopa arvostavat sitä, että minkä verran kaupungissa sitten maksaa se oleminen, että ainakaan se ei tule kohtuuttoman paljon kalliimmaksi kuin jossakin muualla. Vielä haluan lopuksi sanoa, että mäkin olen ollut aika pitkään valtuustossa, yli 20 vuotta, niin kuin moni muukin kollega täällä, niin yleensä en ole jättänyt asioihin eriävää mielipidettä ja olen tyytynyt ja tyydyn tänäkin iltana enemmistön päätökseen, mikä se onkin. Katsoin vaan tuota hallituksen esitystä, niin minusta tuo on jos-esitys ja en pidä sitä kovin hyvänä. Se jättää spekulaatiot ja täällä jo valtuutettu kollega Rönkkö toi esille, että mahdollisesti esitys sittenkin on 2B. Semmoisia ainakin voi tulkita hänen puheestaan. Niin sen takia, jos tämä viitosvaihtoehto ei tänä iltana toteudu, niin mä katsoin, että edustamani puolueen koulutuspoliittinen linja ja talouspoliittinen linja on niin paljon eriävä, jos joku muu vaihtoehto voittaa, että me jätämme tähän sen äänestyksen jälkeen, mikäli se hallinnollisesti on mahdollista, niin koko puolue eriävän mielipiteen. Kiitoksia. Ja voisiko toi Seppo Kääriäinen tässä välissä nyt vastata sitä? Joo, okei. Okay. No niin. Napaan tuohon sen. No niin, listalla eteenpäin. Senni Martikainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut paikalla olijat. Tässä salissa ollaan nyt ison asian äärellä. Me ei olla päättämässä täällä vaan koulujen sijainnista, vaan meidän lapsista, Iisalmen kehittämisestä ja Iisalmen tulevaisuudesta. Jokainen kannanotto, mielipide ja yhteydenotto, joka ollaan vastaanotettu, on kyllä otettu varmasti oikealla vakavuudella vastaan. On se sitten ollut minkä vaihtoehdon puolesta tahansa. Yhdyn edellisiin puheenvuoroihin, että mikä tahansa täällä tänään valitaan, niin lähdetään sitä yhdessä tuumin viemään eteenpäin, että saadaan meidän lapsille turvalliset ja terveet opinahjot. Vihreän valtuustoryhmän mielestä myös kaupungimme kehysalueella sijaitsevat koulut ovat arvokkaita ja säilyttämisen arvoisia. Kun Iisalmia katsoo pitkällä aikavälillä, on meillä hyvä olla erilaisia asuinalioita, jossa elää, kasvaa ja kehittyä. Mansikkaniemen ympäristö, eli käytännössä Jordan ja Pihlajaharju, voivat olla myös sellaisia. Siksi haluamme kannattaa sellaista vaihtoehtoa, joka antaa tilaa myös uuden syntymiselle, mutta kehittää ja ylläpitää myös olemassa olevia arvokkaita kyliämme. Tähän kouluasiaan liittyy oleellisesti myös talous, koska verovaroilla mahdollistetaan todella paljon asioita. Ja on kuultu todella hyviä puheenvuoroja siitä, että miten meidän pitäisi meidän rahojamme käyttää. On myös ollut ikävä huomata semmoinen keskustelukulttuuri, missä ollaan syytetty sormella niitä, jotka on puolustanut sitä omaa lähikouluaan. Mun mielestä se ei ole itsekästä, vaan se on välittämistä. Nämä säästöiksi laskettavat esimerkiksi 7 miljoonan euron henkilöstökulut ovat suoraan poissa myös meidän veronmaksajista ja meidän asukkaistamme. Huomionarvoista on myös se, että pelkästään kouluverkon osuus on noin 1/4 kaikista investoinneista. Esimerkiksi infrastruktuurin, väestötilojen ja mahdollisten muiden opetustilojen tai alueiden kustannuksia ei ole laskettu, kun ollaan puhuttu kouluverkosta tai laskettu siihen yhteissummaan. Vihreän valtuustoryhmän mukaan kaupunkia tulee kehittää kokonaisvaltaisesti ja ottaa myös kehysalueiksi nimitetyt kylät mukaan elävän Iisalmen kehittämiseen. Nyt voidaan päättää niin, että otetaan tosissaan tavoitteeksi kasvattaa meidän asukaslukua siihen 25 000. Ja yksi vetovoimaisuuden tekijä nimenomaan on nämä erikokoiset ja eri profiiliset koulut.
Lopuksi haluan kertoa myös omakohtaisen kokemuksen Iisalmen kouluista. Olen nuorin valtuutettu ja olen viimeisimmäksi käynyt peruskoulun tässä kaupungissa. Mä oon opiskellut sekä pienemmässä kyläkoulussa että isommassa keskustan koulussa. Ja kummassakin on ollut tietysti omat hyvät puolensa, enkä halua mitenkään luoda vastakkainasettelua näiden kahden välille. Oma kokemus kyläkoulusta on ollut se, että se oli todellakin enemmän kuin pelkästään koulu. Oppilaiden tarpeet otettiin huomioon. Opetusta oli tuntikehysten ja opetussuunnitelman ulkopuolella ja käytettiin esimerkiksi lähiluontoa ja paikallisia yrityksiä osana oppimista. Nyt tänne mun entiseen alakouluun ja sen varrelle on rakennettu kevyen liikenteen väylä, koulumatkojen turvallisuutta lisäävä reitti junaradan alitse ja viime syksynä valmistui lähiliikunta-alue. Mä en voi mitenkään käsittää sitä, että minkä takia nämä kaikki halutaan hylätä just nytten. Myös nämä lähikoulut ovat lapsen edun mukaisia. Kiitoksia, Senni. Seuraavana Iivo Polvi. Arvoisa puheenjohtaja, toivottavasti saadaan joku ratkaisu aikaan. Tätä asiaa on valmisteltu jo tarpeettoman pitkästi. Ja koko ajan koulujen tilaongelmat käytännössä pahenee. Sen takia on ensiarvoisen tärkeää, että saadaan ratkaisu aikaan. Puustinen käsitteli perusteellisesti näitä kouluverkkoratkaisuja ja myös tätä vaihtoehtoa vitosta, joka antaa parhaan lopputuloksen näistä vaihtoehdoista. Kannatan sitä esitystä. Keskustelun aikana on lehtikirjoituksessa kirjoiteltu kaupungin taloudesta, sen vahvuudesta ja niin edelleen. Tällä hetkellä tietenkin kaupungin talous on kohtalaisen hyvässä kunnossa ja kertynyttä ylijäämää on, niin kuin näissä kirjoituksissakin on todettu. Viime vuoden tilinpäätöksestä minulla ei ole tietoa, koska se on teon alla. Toppisella siitä näytti olevan kohtalaisen tarkkaa tietoa, joka on tietenkin ehkä jonkinlaista ennakkotietoa. Siinä mainittiin yhtenä tämä sotesta tuleva säästö, niin ehkäpä silläkin löytyy joku selitys. Oma arvioni on se, että se johtuu siitä, että palvelujen tarjontaa on supistettu radikaalisti, vanhukset on heitetty kotiin, kotihoitoon, joka on edullisempaa. Mutta toivottavasti kovin paljon ei jätetä hoitamatta, että se hoidon laatu ei madallu. Itse epäilen, että näin on käynyt ja se kai ei ole tarkoitus ollut. Mutta tähän talouteen vielä, koska se on yksi oleellinen, koska viitosvaihtoehto tarjoaa parhaat edellytykset niin investoinnin kuin käyttökustannusten osalta. Tietenkin voidaan investointikustannusten eroa arvioida, että mikä merkitys sillä on 10, 20 tai jopa 50 tai 100 vuoden aikajänteellä. Mutta joka tapauksessa se on merkittävä ero investointia toteutettaessa. Sen toteuttamiseen tarvitaan välittömästi rahaa. Se 5 miljoonaa enemmän tarvitaan, tai onko se nyt kolmen vaihtoehdosta riippuen, se tarvitaan välittömästi silloin, kun investointia tehdään. Ja jos katsotaan kaupungin velkaantumista, mikä nyt on ollut viimeisten vuosien aikana noin 10 miljoonaa euroa lisää velkaa vuositasolla, niin silloin tulee mieleen se, että kannattaa varmaan miettiä, mitkä on niitä edullisimpia investointivaihtoehtoja. Että minusta se on melko selvää, ja jos sitten arvioidaan sitä kehitystä, mitä Eestilä arvioidaan mahdollisen soten toteuduttua, niin kyllä kai se on tällä hetkellä nähtävissä, että kaupunki on paljon kireämmässä tilanteessa sen jälkeen, mitä se on nyt.
Tämä nykyinen tilanne johtuu keskeisesti siitä, että 2015 alusta toteutettu valtionosuusuudistus on antanut Iisalmelle yhtenä tämän maakunnan kunnista merkittävimmän tulon lisäyksen. Jos katsotaan 2014, valtionosuudet oli 42 830 000, ja äsken nähtiin täällä tai taululla on tämä summa listalla näkyvissä, paljonko se on tältä vuodelta. Eli se on 53 647 000 euroa, se on 11 miljoonan ero näin lyhyessä ajassa. Ja kun se on vuosittain kasvava summa ollut tähän mennessä, mutta se ei kasva enää ensi vuonna. Se näkyy näistä suunnitelmista, eli se ei enää kasvakaan. Jos katsotaan sitä, mikä on ollut menokehitys näinä vuosina, kuntataloudessa se on ollut verrattain maltillinen. Se on ollut vajaa puolet siitä, mitä on ollut tämä valtionosuuden kasvu Iisalmen osalta. Se on se selittävä tekijä, mikä on johtanut siihen, että ylijäämä on kertynyt. Minusta se on syytä huomioida, kun näitä investointipäätöksiä tehdään. Ja se on niin merkittävä erä, että jos katsotaan, että sote toteutuu ja sosiaali- ja terveydenhuollon kustannukset siirretään, mutta samalla menetetään yli puolet verotulosta ja yli puolet valtionosuuksista. Sen perusteella voidaan tällä hetkellä päätellä, että tilanne tulee olemaan oleellisesti kireämpi sen jälkeen, mikäli sote toteutuu. Minusta se on aivan selvä vaihtoehto. Silloin pienemmällä verotulolla katetaan suhteessa suurempia menoja, mitä tällä hetkellä. Ja silloin ne veroprosentin korotuspaineet ovat edessä. Mutta kun tässä keskustelussa on ja kirjoittelussa on tuotu eri tekijöitä, jotka vaikuttavat ja joita ilmeisesti äskeinen puheenvuoron käyttäjä Martikainen tarkoitti puhuessaan siitä, että menetetään verotuloja, jos henkilökunta vähenee. Näinhän se on, jos vähenee, mutta se verotulon menetys on aika pieni verrattuna siihen, mikä on se säästö, mikä syntyy siitä, että palkkakustannus pienenee. Mutta kun niitä on esitetty, näitä vetovoimaisuuteen liittyviä tekijöitä, niin en ole löytänyt mistään sen tyyppistä tutkimusta enkä selvitystä, joka osoittaisi, että kyläkoulut, pienet koulut ovat sellainen vetovoimatekijä, joka on saanut jonkun kunnan kehittymään erityisesti sen takia. Jos katsotaan niitä selvityksiä ja tutkimuksia, mitä on tehty yritysten sijoittumiseen vaikuttavista tekijöistä, ei siellä kyläkoulut näy. Ei ne näy kyllä, ne on muut tekijät, mitkä on vetovoiman takana. Mutta jos näistä laskelmista, mitä on esitetty, niin minä nyt lainaan yhden laskelman, joka esitettiin muun muassa 31. kulttuurikeskuksessa pidetyssä tämän kouluverkkoselvityksen esittelytilaisuudessa. Siinä joku esitti laskelman, jonka mukaan nelihenkinen perhe, jossa on kaksi työssä käyvää, tuovat kuntaan rahaa mukanaan runsaat 25 000 euroa. Kaksi aikuista, jonka tulotaso on yhteensä 60 000 ja perheeseen kuuluu kaksi kouluikäistä lasta. Tuo laskelma on niin kuin osatotuus ja niitä tässä keskustelussa tai kirjoittelussa näytetään viljelevän. Se on valtionosuuslaskelmasta otettu yksi osa, joka kertoo hyvin pienen osan todellisuudesta. Siinä on jäänyt huomioimatta kokonaan se, että nämä kustannukset, jotka on laskettu laskennallisten kustannusten perusteella, jonka perusteella tavallaan valtionosuus
kunnille muodostuu. Siinä on jätetty huomioon ottamatta se, että näissä laskelmissa ei ole mukana jokaista asukasta kohti laskettavaa kunnan maksuosuutta. Jos tuo laskelma putsataan, niin siinä päädytään kokonaisuudessaan, että se rahavaikutus on noin 4000 euroa. Sen sijaan, että on esitetty, että se on 25 000, lähes 26 000. Se on merkittävä ero. Ja siihen löytyy aivan valtionosuuslainsäädännön sisältä selvä peruste, että minkä takia se näin on. Ei tarvitse muuta kuin käydä se monimutkainen muutaman sivun laskelma läpi, niin siitä saa kyllä vastauksen. Mutta näillä on tietenkin tarkoitus vaikuttaa mielipiteisiin. Tässä käydään keskustelua tai on käyty keskustelua siitä, mikä on kuntalaisten kannalta edullisin vaihtoehto. Minusta täällä aikaisemmassa puheenvuorossa niin Puustisen kuin Eestiläkin puheenvuorossa tuli aika kattavasti esille kaikki ne myönteiset tekijät, mitkä puoltaa viitosvaihtoehdon valintaa. Sen vuoksi itse en näe mitään muuta järkevää perustetta. Todettakoon nyt vielä tuon talouskehityksen osalta se, että kun valtionosuudet on kasvaneet 11 miljoonaa tuona aikajaksona, niin vastaavasti kunnallisveron osuus on pienentynyt. Se on absoluuttisesti pienentynyt. Se on lähes miljoonan pienempi, mitä se oli 2014. Eli sen takia se taloustilanne, jonka yksittäisen tilinpäätösluvun analysointi ei anna oikeaa kuvaa, mutta sillä voidaan harhauttaa kyllä ja se johtaa väärin päätelmiin. Ei muuta. Kiitoksia Ivo Polvi. Seuraavana Ensio Tikkanen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kuntalaiset. Tässä ollaan todella isojen asioiden edessä ja tätä on meidänkin ryhmässä pohdittuna ja se täytyy sanoa ryhmän eduksi ja sanotaan sille plussaksi, että me ei ole edellytetty mitään kantaa ryhmältä, vaan se on muotoutunut sitten jokaiselle siltä osin, mitä on oma kanta asiassa ollut. Näille vaihtoehdolle niin kyllä on olemassa kaikille plussia, miinuksia. Vitoselle plussaa on se, että muun muassa ehkä valinnaiset aineet, ehkä niiden osuus sitten siinä osalle oppilaista niin on helpommin toteutettavissa. Ryhmäkoot kasvaa. Se nyt on aivan silikka totuus varmaankin siitä, vaikka sitä nyt tuossa jossakin puheenvuorossa lievennettiin, että ryhmä KK ei sinänsä vielä ole mikään absoluuttinen asia. Mutta se on kai taloudellisesti joka tapauksessa se pyrkimys saada isojen yksiköiden ryhmäkoot mahdollisimman isoksi. Vaihtoehto 5. Vähentää kunnassa olevia erilaisia liikunnallisia tiloja, jotka on merkitseviä sitten siellä niille asukkaille, jotka niiden koulujen ympäristössä asuu. Koulu ei ole vain ja ainoastaan opettajia ja oppilaita varten, vaan se on sen lähiympäristön asukkaita muitakin varten. Näistä vaihtoehdoista 2.1 tai 2.b kyllä
sisältää myös sen, että oppilaille kuljettu matka niin on kuitenkin kokonaisuutena, niin sen on enemmän saavutettavissa ne koulut sitten näillä oppilailla. Rahallisesti vaihtoehto, nämä useamman koulun säilyttävä vaihtoehto on ilman muuta myös kalliimpi. Se on ongelmallinen, tiedän senkin, mutta yksistään kouluinvestointien syyksi tai uhkaksi laittaa koko talouden romuttaminen, niin se on nyt kohtuutonta. Kunnan on investoitava myös muutakin. Ja kyllä suurimmat ongelmat varmasti tulevaisuudessa Iisalmellekin on siinä kustannusrakenteessa se, että nämä valtion osuudet ja verotulot niin tulee huomattavasti pienenemään. Jokunen laskelma on viimeisin, jonka on, niin on jossakin vaiheessa tullut, niin se on 2-3 miljoonaa vuositasolla pienemmät tulot. Että tietysti nämä on niitä tosiasioita. Sitten me ollaan samanaikaisesti tästä käsitelty, joka nyt ei ole vielä lopullisesti hyväksytty, niin Iisalmin strategia vuodelle 2030. Siinä me ollaan ainakin tässä vaiheessa, ellei nyt tämä sitten halua tämä sama valtuusto äänestää sitten siitä ja päättää, että sieltä nyt pudotetaan asukaslukumäärä johon niin 18 000, jota tavoitellaan. Niin ollaan oltu suunnittelemassa, että tulevaisuuden Iisalmi on 25 000 henkilön paikkakunta. Haluttavuus muuttaa tänne, niin se on varmasti se on ennen kaikkea työpaikkakysymys, mutta se on myös kysymys siitä, että missä ihmiset voi asua. Mahdollisimman monipuolinen tonttitarjonta ja nyt tämä hieno uusi nimitys kehysalueiden huomioiminen tonttirakenteessa ja koulurakenteessa, niin tämä on varmasti vetovoimaisuustekijä. Ja millä muulla niitä kehitetään kuin antamalla sinne ne mahdollisuudet, että siellä on myös niitä kouluja. Ihmettelen, anteeksi vaan, pyydän jo etukäteen opettajakunnalta. Osaan opettajakunnan kannanotoissa niin on lausuttu tämmöistä, että nämä vaihtoehoissa niin täällä säilytetään, ollaan säilyttämässä homeisia kouluja. Jos tämmöisellä tasolla on meidän opettajien kirjoitetun tekstin ymmärtäminen ja sen julkituominen, niin minä olen todella huolestunut. Missään näissä vaihtoehoista niin ei puhuta siitä, etteikö näitä kouluja tehdä terveeksi oppilaille ja opettajille olevaksi työ- ja opiskelutilaksi. Se, että meillä näitä laskelmia on suoritettu 25 vuoden periodilla. Minä olen vähän miettinyt sitä, että minun mielestä meidän pitäisi nämä laskelmat, niin jos näitä halutaan jollakin lailla tehdä, niin ne on 30 vuotta ainakin laskea sillä, koska nämä investoinnit ne ei tapahdu nyt just, vaan ne tapahtuu noin 5-7 vuoden aikana sitten nämä kokonaisinvestoinnit, ja kun sitten jaetaan siitä ne summat, niin siellä voidaan jakajana käyttää tuommoista vuositasolle, jos niitä halutaan laskea. Henkilömenoiksi on tuolle 25 vuodelle mietitty 7 miljoonaa. Pieni osahan siitä tulee takaisin. Siellä on myös verotuloja. Ja ehkä jopa niin, että kun sitten ei tarvitse näitä opettajia vähentää, vaan siellä voisi olla näitä opettajia, normaali kierto tulee sinne valittaa uusia opettajia. Siellä saattaisi tulla joku asukas sitten Iisalmen kuntaan mahdollisen puolison työpaikan suhteen. Eli lukuja voidaan esittää ja minusta nämä ihan jyrkät, sanotaan
luvut, että joku kouluinvestoinnit veisi Iisalmen perikatoon, niin minä en kyllä sitä hyväksy semmoiseksi, sanotaan, jos puhutaan niin sanotulla syvällä rinta-äänellä. Se on osatekijä, se on olemassa sitä, että se aiheuttaa meille tarkan euron päiviä tulevaisuudessa, mutta se ei ole varmaan se syöksevä tekijä, jos tämmöinen yleensä tulee. Olen esityksen kannalla, joka on tuolla seinällä, ja toivottavasti se sitten saadaan joku päätös. Ja kotona puristelen käsiä taskussa nyrkkiin, en uskalla emännän nähdä puristella sillä lailla, jos ei ole se päätös, mitä itse kannata, mutta yhteisesti viiä asioita siitä huolimatta eteenpäin. Kiitoksia, Ensio. Ja seuraava puheenvuoro, Seppo Kääriäinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja iisalmelaiset. En olisi käyttänyt tätä puheenvuoroa, ellei tuo kollega Joone olisi manannut käyttämään puheenvuoroa. Keskusteluhan on ollut lehtien palstoilla erittäin monipuolista. Sitä on käyty pitkään, niin kuin se on täälläkin erittäin monipuolista. Ja hyvää myös siinä mielessä, että tässä kuitenkin kohtalaisen keskinäisen kunnioituksen merkeissä esitetään omia vaihtoehtoja perusteluineen. Tuskin paljon enää voidaan ketään käännyttää, kun äänestykseen mennään, mutta se ei välttämättä ole tarkoituskaan, vaan tehdä selväksi, että mistä oikein äänestetään ja millä perusteella äänestetään. Minä olen tuon kaupungin hallituksen esittämän vaihtoehdon kannalla, 2A-vaihtoehdon kannalla, ja se on todellakin aito kanta. Sillä tuo 2B tarkoittaa ymmärtääkseni sitä, että jos tuonne Mansikkaniemellä osoittautuu, että sinne ei voidakaan rakentaa jostakin syystä, tulee kaavoitusesteitä ynnä muita semmoisia, niin pitää totta kai heti sitten miettiä, mitä tehdään, jotta homeista päästään eroon. Se on kuitenkin se olennainen asia, että saada äkkiä terveellisiä, turvallisia kouluja. Kilpijärvi ja sitten tuo Kirkonsalmi pitää rakentaa Mansikkaniemelle se Kirkonsalmi, jos se on suinkin vain mahdollista, ja niin edelleen, jaksottaen sitten näitä koulurakentamisia niin, että talous sitten kestää. Jounin kysymys oli se, mihin kollega Markku jo vastasi. Minulla ei ole siihen mitään poikkipuolista sanottavaa. Minäkin olen sen arvion takana, että maakunta ja sote-uudistus tulee toteutumaan Suomessa, ja sen tavoitteenahan on ylipäätäänkin estää liian ravakka kustannusten nousu, jota tapahtuu varsinkin sote-puolella ja aiheuttaa näin ollen erittäin kovia kustannuspaineita ja veronostopaineita täällä maakunnissa ja kunnissa. Se tavoittelee sitä, että voidaan hillitä sitä kustannusten nousua. Ei sen tavoitteena ole tehdä Iisalmesta ja muista kunnista kriisikuntia, päinvastoin huolehtia siitä, että Iisalmikin voisi jatkaa tätä erittäinkin elinvoimaista elämää, joka sillä ainakin tällä hetkellä on. Minä kyllä yhdyn niihin varoituksen sanoihin, joita kollega Iivo esitti ja Markkukin esitti, että on oltava tarkkana talouden suhteen, eikä voi heittäytyä sen varaan, että kyllä me hienosti pärjäämme jatkossa. Kyllä se vaatii järkeviä päätöksiä ja pääsääntöisesti tiukkoja päätöksiä, että Iisalmen talous näin vahvana jatkossakin pysyy. Sotehan tarkoittaa sitä, että toteutuessaan, että verotuloistamme lähtee noin puolet, mutta samallaan siirtyy sote-vastuu sitten maakunnan järjestämisvastuulle. Valtion rahoillahan sitä tullaan jatkossa hoitamaan. Sitten sillä jäljellä jäävällä meidän tulee pärjätä ja hoitaa jäljellä jäävät tehtävät, joista kouluasiat on todellakin ihan tärkeimmästä päästä. Ei sote ole ajamassa Iisalmea kriisikunnaksi, se on meidän käsissämme, miten me täällä asioita jatkossa hoidamme. Minäkään en pidä sitä ajattelutavasta ja tyylistä, että pelotellaan, että me olemme joutumassa taloudelliseen ahdinkoon. Ei täällä ole kukaan pelotellutkaan, vaan nostanut vähän sormea pystyyn, että ollaan jatkossa varovaisia, eikä kuvitella liian paljon. Mutta pelottelu minusta ei ole kuitenkaan olemassa asiallisia perusteita. Iisalmen mainehan on aika hyvä
sekä talouden hoitamisen osalta että kouluverkon kunnossa pitämisen ja ylipäätään opetuksen osalta. Meidän maineemme on erittäin korkealla ja se sinällään on kyllä jo erittäin iso vetovoimatekijä, kun ajatellaan meidän kaupunkimme tulevaisuutta. Iisalmi pysyy vetovoimaisena seutukaupunkina, kun pidämme veroprosentin kohtuullisena, palveluverkko kunnossa, tämä opetuspuoli maailman kärjessä ja koko ajan parannamme työllisyyttä uusien työpaikkojen kautta. Kyllä me tällä reseptillä tulemme olemaan elinvoimainen kunta myös jatkossa. Ja ihan loppuun tahdon sanoa sen, että minusta on tärkeää, niin kuin täällä kaikki ovat oikeastaan todenneet, sekin kertoo hyvästä hengestä, että tärkeintä on saada päätös, selvä päätös aikaan ihan kohta äänestämisen kautta. Ja sen jälkeen mennään se, mikä valtuusto on päättynyt, sen linjan mukaan kakistelematta ja venkoilematta. Kiitos. Kiitoksia. Ja seuraava puheenvuoro Antti Sarvila. Arvoisa rouva puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kumpi on parempi ja terveellisempi? Porkkana vai vaahtokarkki? Aloitetaanko tämmöinen keskustelu? Se on vähän semmoista lasten juttua, mutta sitä voi pitkäänkin jatkaa, että loppujen lopuksi ne faktat sitten niiden takana ratkaisee sen, että kumpi niistä on terveellisempi. Pannaan faktat pöytään, siinä on kuitua, siinä on vitamiineja ja niin poispäin. Tässä on virkamiehet tehneet erittäin ansiokkaan selvityksen kouluverkon mahdollisuuksista, pisteyttäneet sen parhaan taitonsa mukaan varmaankin. Siitä voisi ottaa oppia ihan omaan talouteenkin, miten tekee merkittävän päätöksen vaikka konehankinnan tai kodin rakentamisesta tai jostakin. Ja minä olen tuolla valtuustoseminaarissa jo kyselin ihan avoimesti, että niin saisin niitä perusteita näiden muiden vaihtoehtojen kannalta. Ja olin tuolla koulutilaisuuksissakin ihan sen takia, että saisi rakennettua sen pisteytystaulukon. Mitenkä niitä pitäisi painottaa niin, että päätyisi johonkin muuhun ratkaisuun. Ja minusta se ei ole ollenkaan kohtuuton vaatimus, että muiden vaihtoehtojen kuin tämän vitosen puolustajat esittäisivät sen, että millä painotuksilla saadaan enemmän pisteitä muille vaihtoehdoille. Siellähän voi olla paljon muitakin kriteerejä kuin ne, mitä siinä on esitetty, mutta veronmaksajia kohtaan pitäisi olla sen verran kunnioitusta, että ne tulisi esille, koska täällä päätetään yhteisistä rahoista, yhteisistä asioista. Siinä mielessä on pikkusen eri mieltä kuin Markku Eestilä tuossa, että siihen voi päätyä monella tavalla, mutta tosiaan kun toisten rahoilla pelataan, niin ne pitäisi minusta perustella, että miten niihin on päädytty. Itse tein tuossa pientä iterointia ja simulointia vähän niin kuin Sipiläkin aikana ja muuttelin sillä pisteitä, mutta en minä päässyt muuhun vaihtoehtoon. Siinä joku imagohyöty ja tämmöinen saattaa olla toisellakin tavalla, mutta investointikustannuksista ja muista ei niistä pääse minnekään. Ne on faktoja niin hyvin kuin niitä osataan arvioida. No sitten monesti olen ollut miettimässä uusia ratkaisuja eri asioihin, lähinnä teknisiin ongelmiin ja milloin mihinkin. Tietysti huonolla menestyksellä, niin kuin varmaan tiedätte, niin ei ole syntynyt miljardibisneksiä, mutta kyllä monesti on haittana se vanha ajattelumalli, mikä meillä on takana. Aina on totuttu tekemään näin ja tämäkö se on se, millä jatketaan, että jos katsotaan sitten taustapeiliin ja siihen vanhoihin tapoihin ja pitäydytään niistä, niin silloin ei synny kyllä mitään uutta. Pitäisi ihan tietoisesti niin kuin päästä eroon niistä vanhoista pinttyneistä tavoista, ja ajattelumalleista, että tässä minä ajattelin, että jos meille heitettäisiin kartta, vaikka sanotaan nyt, mikä olisi vähemmän tunnettu, vaikkapa Hamina tai Kaarina tai joku Karjaa tuolta, kartta siihen ja faktat siihen taustalle, että siellä on oppilaat, tässä on kuljetuskustannukset ja niin poispäin, niin minnekäpä sijoittaisit kouluverkon. Minä ihmettelin tässä meidän tapauksessa, että kuka jonglööri päätyisi tämmöiseen ratkaisuun, että tuohon yhteen nurkkaan tempastetaan noin monta koulua muutaman kilometrin välein. Kuka pystyisi sen perustelemaan sitten, että no, sieltä löytyy tämmöiset ja tämmöiset faktat, että minusta ne pitäisi tuoda esille myös. No, mihinkä on varaa? Ajattelinpa semmoista esimerkkiä, että mulla olisi kesämökki tuolla ja sitten minä huomaisin, että minähän olen onnistunut säästämään ja perintönä tuli vähän. Mutta siinä kesämökillä ei ole rantasauna. Ja sen verran paljon tuli niitä säästöjä, että minäpä teinkin kaksi saunaa siihen saman tien. Mulla on varaa siihen. Kaksi saunaa vierekkäin. No sitten muutkin, kun minun vaimo tietäisi, että on ihan hölmö kaveri. Naapurit tietäisi, koko kylä tietäisi, että mitä järkeä tuossa oli. Ja ei siinä mene kuin muutama vuosi, niin sitä itsekin ihmettelisi, että no oli mulla varaa siihen, mutta ei siinä ollut mitään järkeä. Sitä paitsi niiden ylläpito maksaa ja kunnostaminen. Tässä on pikkusen sama asia tässä, että on varaa. Itselläni ajatellut omasta taloudesta, että minä olen erittäin harvoin varaa esimerkiksi pelata lottoa.
se on niin huono sijoitus, että en ole vielä rikastunut niin paljon, että olisi varaa pistää sinne rahaa. Sitten tässä on pikkusen tämmöistä ikiliikkuja keksintöä tässä, että palkataan lisää porukkaa, niin siitä saadaan niin paljon verotuloja, että se kannattaa. Jos tämä peruste pitäisi paikkansa, niin meidän pitäisi heti alkaa joka momentille työntämään lisää virkamiehiä. Ja ketä tahansa. Että se on valitettavasti semmoinen ikiliikkuja, jota ei ole vielä keksitty. Mutta ydinkohta oli minusta tämä pisteytys tässä koko puheenvuorossa, että mulla on tuolla kynä ollut valmiina, että minä voisin sen taulukon rakennella ja päätyä jonkunlaiseen pisterakennelmaan, mutta se ei ole vielä onnistunut, mutta tässä on varmaan iltaa jäljellä ja joku ehkä rakentaa sen taulukon ja heittää sen tuonne seinälle. Kiitos pitkämielisyydestä. Kiitoksia. Ja nyt en enää näe pyydettyjä puheenvuoroja. Joten päätän keskustelun. Ja keskustelun yhteydessä on syntynyt kaupunginhallituksen esityksestä poikkeava esitys. Ja Elina Puustinen on esittänyt vaihtoehto viitosta, jota on kannattanut kokoomuksen valtuustoryhmä, Pertti Pitkänen, Pekka Taipale, Eestilä ja myöskin vasemmiston Iivo Polvi. Ja teen seuraavan äänestysesityksen, jonka suorittaisimme nimenhuutoäänestyksenä. Sovittu. Elikkä ne, jotka haluavat äänestää kaupunginhallituksen pohjaesitystä, vastaavat jaa, eli jonka mukaan perusopetuksen palveluverkkosuunnitelmaksi valitaan vaihtoehto 2A, mikäli Mansikkaniemen koulun rakentaminen viivästyy kohtuuttomasti, toteutetaan vaihtoehto 2B. Ja ne, jotka haluavat äänestää Elina Puustisen kannatettua esitystä, että toteutetaan vaihtoehto 5, niin vastaavat ei. Joten suoritetaan nimenhuutoäänestys. Äänestys alkaa. Eestilä Markku. Hanketo Olavi. Jaa. Hartikainen Seppo. Ei. Innanen Jukka. Ei. Karhu Tiina. Jaa. Karhu Petri. Jaa. Kauppinen Sanna. Jaa. Kekkonen Anne. Ei. Knuutinen Seppo. Ei. Kolehmainen Mika. Korolainen Kauko. Ei. Korpihalla Riitta. Jaa. Kyyriäinen Marko. Jaa. Kärkkäinen Kari. Jaa. Kääriäinen Seppo. Jaa. Laitinen Pirjo. Jaa. Martikainen Senni. Jaa. Malmivaara Niilo Kustaa. Partanen Kalevi. Jaa. Partanen Jarkko. Jaa. Pietikäinen Airi. Ei. Pirhonen Pekka. Jaa. Pirkkalainen Riikka. Jaa. Polvi Iivo. Ei. Pulkka Juho. Jaa. Nissinen Lauri. Ei. Puustinen Elina. Riihola Kari. Ei. Roponen Anne. Ei. Ryhänen Esko. Jaa. Rönkkö Kullervo. Jaa. Pitkänen Pertti. Ei. Rönkkö Jani. Jaa.
Sarvela Antti. Siirola Elina. Taipale Pekka. Tikkanen Birgit. Tikkanen Ensio. Toppinen Jouni. Tossavainen Jouko. Vaarasuo Leena. Ylitalo Rebekka. Ooman Kati. Ja kun äänestystulokset on laskettu, jaa-ääniä saatiin 24 ja ei-ääniä 19. Eli kaupunginhallituksen päätösesitys hyväksyttiin. Ja kokoomus vissiin halusi jättää eriävän mielipiteen, niin saisimmeko sen myös kirjallisena? Kiitoksia. Ja minä luen tämän eriävän mielipiteen. Iisalmen kokoomuksen valtuustoryhmän eriävä mielipide. Kaupungin valtuusto on hyväksynyt virkamiesten esittelijöiden vastuullisesta esityksestä poikkeavan vaihtoehdon. Katsomme, että hyväksytyksi tullut esitys vaarantaa lapsille annettavan tasokkaan yhdenvertaisen opetuksen ja on myös taloudellisesti selvästi kalliimpi vaihtoehto. Hyväksytyksi tullut esitys lisää käyttötalousmenoja ja sitä kautta myös lisää paineita korottaa veroja, sillä tuleva sote-uudistus vähentää vuosien myötä Iisalmen saamia valtionosuuksia miljoonien euron luokkaa. Jätämme eriävän mielipiteen päätökseen, koska emme halua ottaa vastuuta virheellisestä koulutus- ja talouspolitiikasta, joka sitoo rahat kiinteistöihin ja niiden käyttökuluihin, vaikuttaen merkittävästi kaupungin muuta kehittämistä. Iisalmessa 12. helmikuuta 2018 kunnioittaen Markku Eestilä, Pertti Pitkänen, Antti Sarvela, Pekka Taipale, Niilo Kustaa Malmivaara ja Kari Riihola. Ivo Polvi. Voiko se lisätä tähän? Selvä, eli vasemmistoryhmä haluaa myös yhtyä tähän. Ja lisäämme sen tähän esitykseen. Ja Tossavaisen Jouko. Kiitoksia puheenjohtaja. Myös perussuomalaiset ilmoittaa yhtyvänsä tähän kokoomuksen esittämään asiakirjaan. Selvä. Teemme senkin lisäyksen.
Ja minä myös. Mitä? No niin. Eli teemme nämä lisäykset, että vasemmisto, perussuomalaiset ja minä myös. Ja täällä on Anne Roponen. Selvä. Anne Roponen lisätään. Joo. Kauko Korolainen. Ja takana oli vielä Jukka Innanen. Saitko kaikki? No niin, asia on siltä osin selvä. Onnittelemme tietenkin tästä hyvästä päätöksestä. Tämä on varmasti kuitenkin, että me saamme kaikki nukkua. Ja päätän pykälän 4. Ne voisi sitten varmaan lisätä tuo. Joo, ja minä. No niin, jatketaan kokousta eteenpäin ja mennään pykälään 5. Vuoden 2018 valtion osuus. Avaan keskustelun. Ja en näe pyydettyjä puheenvuoroja, päätän keskustelun ja hyväksytään kaupunginhallitusesitys. Hyväksytty. Mennään pykälään 6. Tilintarkastuspalveluiden kilpailuttaminen. Avaan keskustelun. En näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu päättyy ja hyväksytään teknisen lautakunnan esitys. Mennään pykälään 7. Ylä-Savon Vesi Oy:n yhtiöjärjestyksen muutos. Avaan keskustelun. En näe pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun. Ja hyväksytään kaupunginhallituksen päätösesitys. Mennään pykälään 8. Investointien seurantaraportit 30. marraskuuta 2017. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy ja merkitään tiedoksi. Kaupunginhallituksen päätösesitys. No niin. Ja sitten menemme pykälään 9. Teknisen toimialan toimialajohtajan viran täyttäminen 1.4.2018 alkaen. Ja pohjaesityksenähän meillä on kaupungin hallituksen esitys, jossa esitetään Kari Nissistä valittavaksi teknisen toimialan johtajan virkaan. Avaan keskustelun. Joo. Esa Laukkanen haluaa vähän. Vaalimenettely on sen verran tarkasti noudatettava asia. Siinä on kuntalaissa tarkat säännökset ja meidän hallintosäännössä tarkat säännökset, niin ajateltiin, että kokouksen sujuvuuden vuoksi on syytä tämä menettelytapa käydä tässä ensin läpi, ennen kuin mennään varsinaiseen vaalitoimitukseen. Eli todella tämä on harvinaista herkkua sillä tavalla valtuustossa, että ainoastaan 3 virkaa meillä menee valtuusto valitsevaksi, eli valtuustolla on toimivalta, eli kaupunginjohtajan valinta ja 2 toimialajohtajan valinta, josta tänään on kysymys. Ja tosiaan henkilöstövalinnasta käytetään sanaa vaali, jos valitaan luottamustoimeen tai valitaan viranhaltija tai työntekijä. Tästä on kuntalain 105 pykälässä määräykset. Valintapäätös voi olla yksimielinen, jolloin varsinaiseen vaalitoimitukseen ei mennä.
Ja vaali on kysymyksessä, kun tehdään lopullinen valinta. Tässä on herättänyt ihmetystä, että miksi kaupunginhallitus on avoimesti äänestänyt toimialajohtajavalintaan liittyvästi. Eli se on kaupunginjohtajan esitys. Se ei ole siis vielä vaalitoimitus. Sen takia se on, äänestys on tapahtunut avoimesti. Ja viranhaltija valitaan enemmistövaalilla, eli se, joka saa eniten ääniä, tulee valituksi. Ja jos käy niin, että äänet menee tasaan, ratkaisee arpa eikä puheenjohtajan ääni, niin kuin tämmöisessä muussa äänestysmenettelyssä. Ja yksi henkilö aina kerrallaan valitaan. Eli jos valitaan varalle, niin se on sitten eri vaali. Ja virkavaalissa voidaan antaa ääniä kaikille hakeneille, jotka täyttävät kelpoisuusehdot. Ja tuossa vielä näytetään erikseen, ketkä täyttävät kelpoisuusehdot, että periaatteessa kaikki kelpoisuusehdot täyttävät ovat vielä tasavertaisessa asemassa. Eli mitä etusijaa ehdolle asetetuille tai tässä keskustelussa esille tulleille ei ole. Ja vaali on ensisijaisesti avoin, mutta jos yksikin teistä vaatii, eli yksikin valtuutettu vaatii, niin vaali toimitaan suljetuin lipuin. Eli riittää, kun yksikin henkilö on sitä mieltä. Kun vaali toimitetaan suljetun lipun, niin äänestyslippu tulee sen jälkeen taittaa, kun äänestyslippuun on merkitty se merkintä, minkä puheenjohtaja tässä mahdollisesti myöhemmin tulee esittämään. Äänestyslipussa ei saa olla asiattomia merkintöjä. Tässä on hallitusäännössä määräykset. Ja äänestysliput annetaan valtuuston puheenjohtajalle nimenhuudon määräämässä järjestyksessä. Ja äänestyslippuun merkitään valittavan henkilön nimi. Puheenjohtaja varmaan antaa ohjeet, että merkitäänkö koko nimi vai pelkkä sukunimi. Ja tuo olikin esillä, että voidaan antaa kaikille ehdokkaille, jotka täyttää kelpoisuusehdot. Kun toimitetaan tämmöinen vaali suljetun lipun, niin kokouksen pöytäkirjan tarkastajat voivat toimia ääntenlaskijoina ja avustavat muutoinkin vaalitoimituksessa, jollei valtuusto toisin päätä. Ja lopussa puheenjohtaja toteaa vaalin äänimäärät ja henkilön nimen, joka on tullut valituksi. Ja vielä nämä yleiset viranhaltijan ottamiseen liittyvät säännökset, eli perustuslain 125 pykälässä on ne meille monille tutut perusteet, taito, kyky ja koeteltu kansalaiskunto, jotka sitten tuossa kuntalaissa esiintyy hieman eri sanoilla, mutta perustuu tuohon perustuslain 125 pykälän toiseen kohtaan. No sitten tätä on kysytty myös tätä virkavaalin perustelua. Lähtökohtaisesti virkavaali on aina perusteltava, mutta perustelut voidaan kuitenkin jättää esittämättä, jos päätös koskee kunnallisen monijäsenisen toimielimen toimittamaa vaalia, eli niin kuin tänään valtuustovaalia. Perustelut voidaan esittää myöhemmin oikaisuvaatimus- tai muutoksenhakuvaiheessa. Ja tuossa on vielä selvyyden vuoksi esitetty niiden henkilöiden nimet, jotka täyttää tämän muodollisen kelpoisuusehdon, eli ovat tässä vaalissa mukana. Ne ei niistä muista asiakirjoista niin selvästi näkynyt. Eli tässä tämä vaalin toimittaminen, että kaikki sujuu tänään hyvin. Joten keskustelu asiasta voi alkaa. Karhu, Tarja, Karhu Tiina. Anteeksi. Okei. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. En tunne näitä kumpaakaan ehdokasta, Rytkönen ja Nissinen, mutta ja ainoat materiaalit, mitä heistä on, niin on nämä psykologin testit ynnä muut meille annetut materiaalit, ja niiden perusteella ehdotan Pirjo Rytköstä. Kiitoksia. Ja Mika Kulehmainen. Arvon puheenjohtaja, hyvä valtuusto ja kokousta seuraavat kuntalaiset. Tosiaan tässä vaiheessa ei pysty oikein hirveän avoimesti enää puhumaan asiasta,
Ja tuossahan oli ennen valtuustoa kokousta, olin näitä testitulokset nähtävillä. Ja kaupunginhallituksessa käytiin pitkä keskustelu asiasta. Ensin kuultiin noin tunnin verran jo pelkästään tämän psykologin kertomukset henkilöistä. Ja siellä käytiin syvällisempi keskustelu, jonka pohjalta päädyin tekemään muutosesityksen. Ja mitenköhän tähän sanottaisiin. Näin asian näin, että kun aina henkilövalintoihin liittyy tiettyjä riskiä, varsin niin kun valitaan viranhaltijoita, niin koin, että tässä omassa esityksessäni, minkä kaupunginhallituksessa olin tehnyt, niin koin, että siinä olisi pienimmät riskit, mutta päättäköön valtuusto ja käyttäkää sitä päätösvaltaa, mikä sillä on, eli ylinpäätösvalta tässä meidän kuntaorganisaatiossa. Kiitoksia, Mika. Ja tuossa Vainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja hyvät iisalmalaiset. Katson oikeaksi esittää, että äänestyksessä menetellään tällä suljetulla lippuäänestyksellä. Mielestäni se on kohteliasta molempia tai kaikkia hakijoita kohtaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja en näe enää muita puheenvuoroja. Ai on, anteeksi. Riikka Pirkkalainen, niin olikin. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu tuossa vain oikeastaan käytti sen puheenvuoron jo, minkä vuoksi pyysin, eli esittäisin ja kannatan sitä, että suoritetaan vaali suljettuna vaalina. Ja toiseksi en halua myös osoittaa tukeni ehdokkaista Piiri Rytköselle, joka on kaupunginjohtajan virkavastuulla kaupunginhallitukselle myös tehnyt esityksen pätevimmästä ehdokkaasta tehtävään. Kiitoksia. Vieläkö on puheenvuoroja? Ei. Elikkä nyt kun on tullut vastaesitys, jossa on esitetty Pirjo Rytköstä, niin teille varmaan sopii, että suoritamme tämän suljetun lippuäänestyksen. Tuossa Vainen on sitä vaatinut. Ja minäkin myöskin sitä esitän. Sopinee tämä teille? Näin nyökytyksiä, eli sopii. Ja nyt pyydän näitä pöytäkirjan tarkastajia saapumaan tänne ja jakamaan näitä äänestyslippuja. Ja minä pyydän teitä jokaista kirjoittamaan oman ehdokkaan nimen kokonaan, etu- ja sukunimen. Minä vielä muistutan sitten siinä vaiheessa, että onhan se koko nimi. Ja te voitte tosiaankin äänestää ihan ketä tahansa noista kelpoisuusehdot täyttävistä, että niitä eivät ole vain Nissisen Kari ja Pirjo Rytkönen. Viisi puuttuu.
Tarvitsemme äänestyslippuja lisää. Meillä on koko ilta aikaa. Nyt voimme pitää semmoisen 5 minuutin pienen tauon.